Liikuntapaikka hoitaa Hannu Krouvi. Mikä on tehtäväsi Salpausselän kisoissa? Latujen ajaminen, se on pääasiallinen tehtävä. Monettako kertaa olet mukana? Täytyy sanoa nyt, että taloon olen tullut 79 vuonna, niin siitä kun laskee, niin aika monta kertaa. Mikä on sun henkilökohtainen kohokohta Salpausselän kisoissa? No tietysti toi, että pääsee ajamaan noita kilpailijoille noita latuja. Ja tietysti se palaute sitten, että jos ladut on hyvät ja niitä kehutaan, niin se on se, mikä on pisteihin päällä. Antaako kilpailijat sitten paljon palautetta? Kyllä kilpailijat antaa palautetta ja sitten latujen tarkastajat ja muut. Niin tietysti enimmäkseen ratamestarille ja ratamestari sitten antaa meille ladun tekijöille. Mikä on Salpausselällä parasta? Tietysti tämä yleisömäärä ja tämä tunnelma, se on sellainen. Onko sulla aikaa seurata kisatapahtumia latujen ajamisen ohessa? Kyllä mulla on. Me ajetaan yleensä yöllä tai aamuyöstä ladut, että sen jälkeen pääsee kyllä seuraamaan kilpailuja.